Joo, moi, mie teen nyt tän haasteen. Ja. Niin, tosiaan tää haaste on 3 asiaa, jotka ärsyttää. Ja sitten ekana niin ärsyttävänä asiana on tuo pisti, jotka jää päähän soimaan. Ja niinku ei se mitään, jos niinku esimerkiksi joku Red Raman Kickstart lähtee jää päähän soimaan, mutta sitten taas jos joku tämmönen jää. Niin, tommosia, jotta tämmöset jää päähän soimaan, niin se on aika ärsyttävää. Ja toisena on varmaan taas sitten se ärsyttävät ihmiset, jotka tulee haukkuu niinku muita. Kuten jostakin, että tulee niinku netissä haukkuu, että hyi vitsi, sä oot rupa kaikkea, mutta kahtois itse peiliin, että miltä se näyttää meille, hyi vitsi, sä oot läski ja niitä. Niin laihuttaisit ja jne. Niin kahtois itse peiliin ensin, ennen kuin tulee haukkuu muita. Ja kolmantena, mikähän olisi kolmas? Varmaan joku semmoset tippuvat astiat. Joo. Noin sen. Ehkä jotkut semmoset. Vaikka ne otetaan tippuvat astiat. Niin se tunne, kun astia tippuu ja saakin julkisella paikalla, niin se on niin kiva tunne. Ja. No siinä ne taisi ollakin ne 3 syytä. Moikka ja hyvää yötä.